Sirp, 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 sirp. Rupee vituttaa noin varpuset kohta. Hyvää iltaa vaan. Täältä. Leiriltä. Ostakaa kitara. Saatte halvalla. Joo. Tällästä. Illanvietto alkoo, vittu nyt, saatana, juodaan tää jämäpullo helvettiin, tässä on puolet vettä, uskokaa tai älkää. Noni, ruttu on siinä. Joo, tästä se taas perjantai, nyt on muuten perjantai. Kyllä, otetaan maistiaiset. Yhtä pahaa kuin ennenkin, mutta alkoholistille hakea perinteiset kaikki. Vai mitä? Huhhuh, jossa edelleen saatana sinne Iisalmeen terveisiä. Ja on näitäkin muutama. Kyllä tää lanttingis käy. Ei tässä mitään. Tästä radiosta tulee. Isiä. Ja teille kovasti onnea ja elämää. Lahtiradio. Saatana. Ei, tässä nyt on vettä satanut, perkele. Pilvet kiertää ja kaartaa. Huomenna se vissiin lupas parempaa. Tuli nynni tukkasi, kun on uhannut, saatana. Huomenna saa olla jo poutaa, sitten pari kolme päivää. Meinaa joka heini, meinaa teitä, niin sanotusti. Kyllä. Ei viitte viltteriä kumminkaan vetää. Eikä käteekään nyt. Vielä. Joo. Tällästä. Koht on kooma päällä taas perkele. Voi käydä nukkumaan. Sellaan 5 tuntia. Tästä taas menee tarkoituksella. Pysyn jossain, saatana. Hau, hau. Lampo, hau, hau. Joo, jatketaan taas tätä tähän.